Yrittäjä. Jos et sä tee maksettua mainontaa lainkaan, sä menetät rahaa ja tosi paljon. Sosiaalinen media ja algoritmit on muuttunut tosi paljon. Ennen riitti, että sä teit vaan luontaisesti orgaanista sisältöä, sun sosiaalisen median tilit kasvoi ja kauppa kävi. En mä väitä, että se on mahdotonta nyttenkään, mutta on se paljon haastavampaa. Ja olisi suoraan sanottuna tyhmää olla tekemättä maksettua mainontaa, koska niin kuin mä sanoin, ne algoritmit on kehittynyt tosi paljon vuosien varrella. Sä pystyt suoraan mainostyökalusta valitsemaan, kenelle sä haluat sun mainoksia näyttää, mitä sä haluat mainostaa, milloin, kuinka usein. Plus sä saat siitä kaiken datan talteen. Kokki hullu, sä voit sieltä työkalusta valita sun oman kohderyhmä ja ruveta rahaa vastaan näyttää sun tuotteita suoraan heidän ruuduilla. Se on totta kai siitä mainoksesta kiinni, että tapahtuuko se asiakkaan ruudulla yhtään mitään. Painaako se sitä mainosta auki vai ei. Ja siihen onneksi voi käyttää pääkoppaa ja pyytää apua, minkälainen on hyvä mainos ja miten saadaan ne asiakkaat klikkaa se auki mahdollisimman hyvin. Mutta oletetaan nyt, että se asiakas klikkasi sen mainoksen auki. Mitä tapahtuu sen jälkeen? Sä tuut saamaan kaiken data irti, kuinka moni on klikannut sen mainoksen auki, mitä tuotteita ne on sun sivulla selannut, mihin asti se on se oston vienyt. Onko se vienyt jonkun tietyn tuotteen kassalle, ostoskoriin vai mitä siellä on tapahtunut. Tämä kaikki data tulee jäämään sulle talteen. Sä voit koota näistä sun sivulla kävijöistä oman kohderyhmä ja tehdä niille uudelleen markkinointia. Esimerkiksi asiakkaat, jotka laittavat tämä ostoskoriin, niin sä voit tehdä niille uudelleen markkinointia just niillä tuotteilla, mitä ne on siellä kattellut tai mitä ne on vienyt siellä kassalle. Mun mielestä, jos sä luotat sun omaa tuotteeseen, olisi hullua olla tekemättä maksettua mainontaa ollenkaan, koska se tuo sulle suoraa kauppaa ja se vahvistaa sun nykyisiä kaikkia muita markkinointitoimenpiteitä. On helppo aloittaa edes tonnilla tai muutamalla kuukaudessa. Jos et vielä tiedä miten, seuraa kanavaa, saat parhaat tipsit missä kanavissa ja miten sitä kannattaa tehdä.